Tervetuloa-kanavalle. Ollaan vielä tällä isäosa Espanjassa fiiliksissä ja mulla on täällä näytelmän äiti haastattelussa ja katsotaanpas minkälaisiin fiiliksiin tässä ollaan menty niin kuin tämä ensimmäinen näytös. Are you listening? Damn. No niin, meillä on Marja Ruokonen tässä näytelmän äiti. Ja minkälaisia fiiliksi nyt näin tämmöisen esinäytöksen osalta? No se on nyt, täytyy sanoa, että ihan kivat fiilikset, että oli valtava hyvä yleisö. Lähti mukaan tähän leikkiin, kun tämähän on tämmöistä leikkimistä ja siitä saa sitten aina vähän itselleenkin sitten sitä semmoista juttua. Tuohon ensi iltaan niin, varten, joo ensi kyllä. Niin, todella kiva, että hyvin meni mun mielestä. No niin, joo, niin. Ja säkään et unohtanut yhtään näitä vuorosanoja. No ei nyt, onneksi. Joo, jännät systeemit niin. Kyllä kaiken kaikkiaan. Onko sulla muuta ohjelmistossa kuin tämä? Ei nyt niin kuin tässä, mutta nythän me aletaan sitten tässä kevään korvalla, niin me aletaan tekemään tuonne Rikalanmäkeen se okay. Kvartetti. Aha, sen. Niin teemme sen etukäteen jo valmiiksi ja joo. Sitten se vaan lämmitetään sinne. Okay, selvä juttu. Hei, kiitoksia kovasti sulle haastattelusta ja mukavaa jatkoa näihin teatterijuttuihin. Kiitos ja kiitos. Moi.